Hyvää maanantaita. Kuten kuvasta näkyy, niin tänään on pizzapäivä. Hain tuolta ravintola Tarantellasta pizzaa ja tämähän on Quattro Stazioni. Mutta mennäpäs tuohon pöydän ääreen ja katsotaan, mitä tuolta laatikosta sitten löytyy. Sen näköinen pizzahan siellä oli ja tosiaan Quattro Stazioni. Tässähän on täytteenä kinkkua, kinkkuhirkkusieni, katkarapu, simpukka, tonnikalaa ja sitten oliivi. Ja oliiveja oli tasan yksi kappale, jonka söin tuossa kun aukasin tuon rasian. Joo. En tiedä, miksi niitä oliveja oli vaan yksi tumma oliivi, semmoinen kokonainen. Sama homma oli, vein tämmöisen samanlaisen pizzan sille tuttavalle, niin hänkin sanoi, että oli vaan yksi oliivi siinä. Mutta sehän täyttää sen lupauksen, mitä täytteissä luvataan. Joo, mutta maistetaanpa siitä. Jotain nyt tuosta vaikka. Itse en ole niin hirveä tonnikalaa ystävä pizzassa, mutta testataan nyt, miltä tämä maistuu sitten. On ihan hyvän näköinen. En kerkes vaan vähän jäähtyä, että, tai on kerennyt jäähtyä, kun vein sille tuttavalleni sen pizzan ja join siinä kupin kahvia sitten samalla. Joo. Kyllä tämä on. On hyvän makuinen pizza, että olisi lämmin, niin olisi vielä parempi. Nostellaanpa tuossa tuommoinen simpukka. Sehän oli ihan simpukan makuinen. Joo. On hyvä. Minä olen tehnyt aikaisemminkin yhden videon siitä Tarantellan pizza oli se Laplandia. Tarantellassa on kyllä hyvät pizzat. No, tuo pohja on tommonen ohut. Välillä ihan mukava syödä tämmöstä ohuempi pohjastakin pizzaa. Joo. Hinta tällä oli 8,70. En nyt sitten tiedä, onko vähän turhaa hinnakasta. No, en nyt tiedä. Omistajat on ainakin suomalaisia, että siihen nähden sai myös kuitin. Joo. Harmi tosiaan, kun ne kerkes jäähtyä. Mutta niin. On hyvä ja tuttavakin kehu, että on hyvä pizza ja että on täytteitä ja näin. En tiedä, olisiko muuten tullut haettuakaan, mutta ollut puhetta sen tuttavan kanssa näistä Tarantellan pizzoista, niin hän sanoi, että tuo joskus, että hänkin haluaa testata, että tai maistella, että mille maistuu. On muuten tuo tonnikala on tässä kyllä ihan hyvän makuinen, että se ei ole semmoinen niin kuin usein pizzeroiden pizzoissa on semmoinen jotenkin pistävän makuinen tai semmoinen. Tässä on ihan hyvä tuo tonnikala kyllä. Joo.
Kyllä tämä on. Ihan hyvää. Näin kylmiltäänkin kerkesi paha pahus jäätyä. Jäähtyä. Ei tämä ihan jäässä ole, mutta jäähtyi. Joo. Vastellaanpa tuosta vielä yhtä palasta ja pannaan tätä poppomiehen savut siliäni tuohon. Vaikka tuohon. Tämäkin on erittäin hyvää tämä savut sili. Noin. Joo, tosiaan tämmönen ohutpohjainen on tämä pizza. Että toiset tykkää ja toiset ei. Joo, hyvin passaa tuo savutsili tähän. Tämmöstä, tämmönen video tähän maanantaihin ja semmoista. Tälle päivälle ei olekaan nyt niitä ihmeempiä suunnitelmia. En tiedä, mitä se tässä keksii, mutta. No, katsotaanpa nyt. Joo, mutta tosiaan tämä Tarantellan pizza Quattro Stazioni, niin kylmiltään tai jäähtyneenä, niin annetaan arvosanaksi 3/5. Tämä olisi varmasti parempi, jos taas lämmin, mutta kerkesi nyt jäähtyä. Ei jäätyä. Jäähtyä, niin 3/5. Ja näin. Eipä tässä taas tämän kummempia tällä kertaa. Palaamme aiheeseen, kun asiaan. Palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.